Moikka moi vlogikansa. Tää ei ole ainakaan 16 kerta, kun me kuvataan tää klippi. Tänään me mennään Palaneelle kesannolle. Miksi? En mä tiedä. Mä en yritä heittää paskaa seinään ja katsoa, mikä jää. En mä tiedä. Tää oli vissi joku keikkamesta aikaisemmin. Sitten se omistaa Epämiellyttävä ihminen. tämmösiä huhuja mä oon kuullut. Don't quote me on anything. Mut joo, mennään katsomaan. Let's go! Ois vitu Silent Hill tai Beat, vittu. Missä vitussa me ollaan? Nämä klipit on editoitu. Me ei oikeasti olla täällä. Tää teippi ehkä kertoo sen, että täällä ei saisi olla, mut sillä kattokaa, me ollaan teipin toisella puolella. Ei väärällä puolella. Me ei mennä tonne puolelle. Okei, siis mulla on teoria. Okei, here's my theory. Täällä oli, me hengattiin täällä aika paljon ennen vanhaa. Ja sit täällä oli semmoisen joka rakensi tänne vähän ja mä oon melko varma, että ne oli ne. Mä en oo snitch, joten mä bliippaan ton kokonaan. Okei? Hiljaa portti. Joo, tässä oli meidän kesanto experience update. En mä tiedä, miten tää voisi laskea. Joo. Vittu, onks toi kyttäauto? Vittu, kyttäauto. Vittu, nyt lähdetään karkuun.